Moikka kaikki ihanat tyypit, mä oon Viivi ja nytten käydään värjäämässä mulle tukka. Toi on tosi magee väri mulle. Se on valmis, koska minä rakastan sinistä, joten mennään sillä. Niin kuin artisti Tuuli tykkää sinisestä, joten minäkin tykkään. Hui! Toi meinasi ajaa mun päälle. Huhhuh. No tänään on työpäivä, niin minun pitää mennä kirjastoon töihin. Katsotaan, tuleeko sinne koskaan lainaamaan kukaan kirjoja, koska lapset ei lue kirjoja. Ja se on todella huolestuttavaa. Sitten aletaan tekemään töitä. No tehdään nyt hetken tässä töitä. Aika söpö naama mulla. No okei, mä menen vaan chillaa jonnekin. Jos mä ite luen kirjaa, niin onko se hyvä? Siis, onks toi kirja vai lappu? Lappu, oi, perukkeja. Mutta en aio kokeilla. Ui, sattui, mutta ei nyt sillä voi mitään. Käydään kattoo, onko joku haudattu tonne. Anteeksi, kun mun kävely näyttää tältä. Sattuupa jalka kovin. Kukaan? Au! Let's me out note. Ulkona nyt. Okei. Mä voisin kohta käydä sen biisin kuuntelemassa. Jos silloin edes löytyy, niin mä voin teille tehdä videon siitä. Että mitä minä reagoin. Oi olla sairaalan katolla. Miten mä uskallan täältä hypätä pois? En mä uskalla varmaan hypätä. Nyt mä hyppään tohon. Sit hyppään tohon. Ja tää ei oo korkea. Noin. Hyi. Mikä tuo on? En mä pääse sinne. Täällä mä voin saada lapsen vai? Siis haudataaks mut? Onko mä kuollu? En oo. Miksi täällä lääkärissä ei oo kukkaa? Tää on varmaan itsepalvelulääkäri. Niin, mut sit kun sulla syntyy vauva, niin miten sä synnytät sen ilman lääkäri? Ei, tulee ilta. No seikkaillaan vielä yhdessä. En mä jaksa vielä mennä nukkumaan. Auttakaa! Noin. Ollaan päästy pois. Mikä tää on? Onko tää hylätty sairaala? Siis tosta mä äsken näin. Uusi asia, no istutaanpa. Hyi! Joku ihmisen oksennusta. Mua vähän pelottaa täällä, onko täällä joku tyyppi. Mut kumminkin, että annetaan mennä nyt. Okei, on vähän pelottavaa. Lähdetään nyt, kun täällä on illata. Käydään vähän seikkailemassa vielä. Jos käytäis uimassa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No ei nyt mennyt ihan loppuun. 1, 2. Eikö te tiedä sitä Fajan uutta biisiä? 1, 2. Sen takia mä laksoin. Miten se menee? Jaksoin laskea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ei! Menin vaatteilla päällä uimaan. No okei, käydään vielä seikkailemaan, niin ne kuivuu. Hyi vitsi. Oi, mikä tämä paikka on? Missä minä olen? Okei, lähdetään seikkailemaan.
Missä? Mikäs täällä tuollahan minä just olin. No okei, lähdetään pankista pois, ettei kukaan tiedä, että mä oon varastanut rahaa. No okei, en mä oon varastanut, mut kumminkin. Lähdetään, en mä halua saada rikosilmoitusta. Jos mä matkustaisin junalla. Varmaan matkustan junalla koko loppumatkan kotiin. Lintu. Mitä mä tein? Painu lintua. Missä me olemme? Mä tiedän tämän paikan. Mutta täällä ei asu kukaan. Ottakaa, mä ostan mun talon. Ui juma, kun on tosi hienon näköinen. Mennään sisälle. Onks täällä sänkyä? Alkaa väsyttämään. Varmaan täällä on. Noin. Hyvä. Kop. Kuka aikoo minulle pimpottaa tai koputtaa? Nyt alkaa pelottaa. Kuka se on siellä? Ei siellä ole ketään. Mistä tämä? Ääni tuli sitten. Onks täällä jotain karmivia tyyppejä? Okei, tänään on viikonloppu, mä saan valvoa vaikka koko yön. Okei, täällä on aika ihana tällainen, mut onks täällä jotain kivaa juttuja? Eläimiä. No, kissasta mä tykkään, mut koirasta mäkin tykkään, mut en mä niin paljon tykkää koirasta. Minne mä menin? En mä uskalla hypätä tänne. Hui, mua oikeastaan alkaa pelottaa tää. Miten mä enää pääsen tonne? Auttakaa. Okei. Ei! Siellä oli sellaista ainetta, joka vei mun värin päästä pois. Maksoin sitten tänään 100 sen. Mut okei, mä menen vielä kampaajalle. Tuolla on juhlat, mä haluan näyttää kauniilta. Nopeasti. 2 ne loppuu. Mä oikeesti alkaa harmittaa. Blogit on vielä tunnin. Siinähän vaiheessa mun pitää olla nopee. Koska en mä enää ei. Noin. Ei oo samanväriset, mut kiitos. Mä nyt ite meni itse palveluna sinne. Jee! Täällä ei ole kukaan! Mä oon tosi vihanen. No, mä tulin sit ite tänne. Tanssin on ite kivaa tanssia. Hurei! Tuliko tänne joku? Kyllä, tervetuloa! Ei oo kauheen enää auki. Kauheen kauan. Oi, hän on tosi kaunis. Oi, hän tanssii kauniisti. Jee, kello on kohta 2. Mä oon vihainen, kun mä pudon. Ei. Näin kauan mä ehdin olemaan. Hei! Okei.
pyörä meni rikki, mutta onneksi minua ei sattunut. Jee. Sitten juostan. Tonne en mä jaksaa sittenkään juosta. Mennään lasken liukumäkeä. Ui. Oli superkivaa. Tykkäsin. Täällä olisi hotelleita. No, otetaan mun talo pois. Ei! Mun talo purattiin. No okei, ei se nyt haittaa niin paljon. Jos mä ostan tohon kodin. Viivi. Jee. Mutta tämä hotelli ei ole sininen. Mä en kellavuuta tätä. Hyi. Jee, mä maalasin tän siniseksi. Jee. Olen onnekas ollut tänään. Missä täällä on suihku? La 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 la. Tiidi tiidi tiidi. Tiidi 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 tiidi. Ei! Kello on kohta 4 yöllä. Mun pitäisi olla nukkumassa. Mä vihaan mun elämää. Mutta enkö mä sanonut kello 11, että mä voin valvoa koko yö. Se ei haittaa. Lähetään kaupungille. Noin. Hoi. Käydään iltakävelyllä vielä. En halua pudota tonne. Au! Auts! Au sattu. Okei, mä pääsin sit ylös. Sattu, sain aivotärähdyksen. No okei, kiitos, se lähti pois se päänsärky. Huh. Alkaa jännittää, että miten mun koko yö mennyt. No kauheesti. Uimaan. No mä pääsin tänne. No okei, mä menen uimaan vielä kerran. Hui. Au. Sattu. Kello on 5 aamua, 2 tunnin päästä tänne tulee aurinko. Eikö tunnin päästä tänne tulee aurinko. Okei, tässä me uidaan yhdessä. Ja ei oo mitään vastuuta. Laiva. Wow, au, sattui. Jos mä saan joskus mun kaverin videolle, niin mä otan hänet. Hänen nimi on Korapel71 YouTubessa sekä että Robloxissa. Ja kommentoi, jos haluat TikTok-tilin. Että mun tili tulee olemaan TikTokissa, että sinnekin mä lataan täällä käyttäjällä videoita. Koska mulla ei ole TikTokia vielä. Niin mä voin sen varmaan ladata, jos mä kysyn mun vanhemmilta, koska mä oon 9-vuotias. Wow, tää on tosi hauskaa. Kuunnellaanko Abreuta, Veikka? No kuunnellaan vai? No kaikista valheista kaunein on rikossassaan, et rakastat mua, enkä osaa ees oma nime. Caliente, oot niin caliente. En mä jaksa enää Abreut kuunnella. Joo, 2 biisiä kuunneltiin. Uusin on Caliente ja valheista kaunein on mua paras. Skeittilauta. Ei mä halua mennä hyppimään, oota. Hypitään, kun mä osaan. Heti hotellille. Noin. Sekä että ollaan lentokentällä. Aukutiapää. No ollaan kuivattu se. Wow! Okei. Wow! Kuka juo kahvia nykyään, kun mä joisin vaan energiajuomia. Jei! Oi! Mä haluun mereen. Au! No ei se nyt haittaa. Odotetaan jotain bussia, jos tähän tulee. Mutta no ei sittenkään. Nähdään ensi videossa. Heippa!